läpi voi tulla. Sorsaa, hyvä idea ja näin on vielä tulla siitä paikkaa, kun pukki on laidalla. Häntä vasta saa näkö ja reikkalaiset toppariin. Papadopoulos. Sorsa leikkaa keskellä, anteeksi, pukki leikkaa keskellä. Oi, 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 mikä maalin tekee Teemu Pukki. Täräyttää vasurillaan komeasti pallon takakulmaan. Ja HJK tekee sama, mitä se tekee Zagrebia vastaan. Eli tekee ensimmäisen maalin ottelussa. Ja sen tekee Teemu Pukki ja tekee komealla tavalla. Hän leikkaa sinne keskelle. For this world to stop hating, can't find a good reason, can't find hope to believe in.